Kenen karkkivalikoiman valitsisitte? Äänestäkää. Pitää olla vähän suklaat, vähän lakritsia, vähän kirpeyttä ja bubseita. Mä otan nyt semmosen vähän niinku lauantai-mätön. Vähän niinku olisi lauantai tulossa. Dumlen pitää olla suosittu. Dumle, oikeesti. No kyllä Otatko sä Dumlea? No kyllä Dumlesta ihmiset tykkää. Eihän kukaan Dumlesta tykkää. Nallekarkki klassikko. Täältä kyykkynallet. Siis pandan salmiakki suklaapallot. Semmonen ihan pieni potku ja sit kuitenkin suklaata ja lakuu. Toimii. Oi, mitä nää on? Onpa hienoja. Cool. Onks tää kultaisen värinen? Mulla nyt lähti ihan lapasta. Mä laitoin kauhan pois. Mä en voi enempää. Lopus jo valmis. Siellä on kato bupseja, hedelmää, sit center, paras, toffee, karkki ja Amerikan pastilleja. Siis kuka ottaa nallekarkkeja irttariin? Kuka näitä syö? Siis kolapulloja. Tiedätkö kuinka rare? Ei löydä mistään, mutta karkkiautosta löytyy. Nää on ihan sairaita. Ne on kyllä suosittuja. Ronin Remix-pussista löytyy vähän kirpeet, vähän makeet, vähän suolasta, vähän lakuu, vähän kaikkea. Silleen tosi monipuolisesti, ettei kyllästy. Okei, mitä noi mantelit tuolla? Mantelit, nää. Niin. Nää on halvan näitä lakupommeja. Tämmösen kun vedät, niin On tosi kiva lauantai karkkipäivä tommonen. Ei, nää on hyviä nää. ei löydy joka hyllyltä. No Ronja, sulla on vähän isompi toi kuppi. Mulla on tää isompi kuppi. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Okei, mä kaadan sillä lailla pikkuhiljaa, niin sit näkee. Mä oon jo tästä innoissani. Ei oo tällaisia harmaita näitä sieniä ikinä en oo nähnyt. Sama, en oo näitäkään ikinä nähnyt. Vau, ihan sairaan hienon näköisiä. Hei, kato nääkin. Ihan sairaan hienon näköisiä. En oo ikinä nähnyt tällaisiakään. Kasataan oma lempipussi ja sit Ronja on jokaisen karkki. En oo ikinä nähnyt tämmöstä. Nää on musta hyviä. Sä oot ite kolapullo, sä kysyt multa kuka Tää on ottaa. ihan eri kolapullo Mitä? kuin sun kolapullo. Tää on kyllä vähän Ronjan puolella. On toi nyt vähän eri Ja puolella. noi on itse asiassa huonompia kolapulloja vielä. Sori Raponen, yleensä sä oot oikeesti, mutta nyt sä oot väärässä. joo. Tässä on nyt 3 annosta. Kommentoi alle, kellä on paras. Vote for me.